Moi! Mä olen kuullut, että täällä Comatecilla on talon sisällä monenlaista osaamista. Tämähän tietysti meitä kaikkia kiinnostaa ja me olemme tulleet kuvausryhmän kanssa selvittämään, että mistä tässä kaikessa oikein on kyse. Meillä on valeasut päällä, jotta me voidaan huomaamattomasti liikkua tuolla insinöörien kansoittamassa ympäristössä. On tää varmasti turvallista. Okei, sit mennään. Tutustumme nyt siis Comatec Groupiin, joka tarjoaa suunnittelu, projektinhallinta ja asiantuntijapalveluita usealle teknologiatoimialalle. He ovat työssään vankkumattomia asiantuntijoita. Täällä löytyykin asiantuntijoita työkoneiden, hyötyajoneuvojen ja raideliikennekaluston saralla. Nyt ollaan melko vaarallisilla vesillä. On muuten kovaa osaamista tuolla. Nimittäin meriteollisuuden tarvitsemien laitteiden mekaniikka, sähkö ja automaatiosuunnittelua. Nyt kantautuu korviin sellaista elämöintiä, että tässä on pakko olla meneillään jonkin sortin automaatiosuunnittelu. Edetään varoen. Juuri kuten epäilinkin. Täällä tuotetaan siis asiakkaille monipuolisia ratkaisutoimituksia teollisuuden automaatioissa ja robotiikassa. Siellä mietitäänkin jo seuraavia askelmerkkejä. Jahas. Täällä tapahtuu suuria asioita, nimittäin kattiloiden, voimalaitosten ja kuljettimien suunnittelua sekä materiaalin käsittelyä, aina ihan ulkomaata myöten. Nyt ei mitään äkkinäisiä liikkeitä, sillä käytävän päässä on insinööri. Tosin tämä yksilö vaikuttaa rauhalliselta. Terve, terve. Tämän yksilön liikkeestä päätellen kyseessä on projektijohtamisen kivenkova osaaja. Olipas kerta kaikkiaan upea seikkailu ammattimaiseen eturivin insinööritoimistoon. Comatec Groupilla heidän ammattitaitonsa ja tietotaitonsa teknologian ja teollisuuden parissa selvästi välittyy. Täällä hoituu asiantuntevasti niin projektinhallinta kuin suunnittelukin, jonka pohjalta syntyy selvästi tämän alan parhaita ratkaisuja. Kiitos, että olit mukana ja moi moi!